Jaas. Mikähän tää tämmönen Socks by Tono on? Vähän nyt pelkään, että tässä on sattunut jonkinasteinen huijaus. Kun mulle soitti semmonen venäläinen naispuoleinen henkilö. Sanoi, että saisin tuota yhden parin mustia sukkia ja yhden parin urheilusukkia vain postikulun 2,90 hinnalla. Ja näinhän se onkin, mutta mitään puhetta ei ollut siitä, että ryhtyisin miksikään Socks by Tono asiakkaaksi. Eli tää nyt varmaan on pienimuotoinen huijaus tässä, mikä on tapahtunut. Mä luulen, että tässä lukee tää, että jos haluat lopettaa Socks by Tono asiakkuuden, voi tehdä sen helposti ilmoittamalla asiasta asiakaspalveluumme. Niin sitten tässä lukee, että jos kuitenkin päätät peruuttaa tervetulias lähetyksesi, voit tehdä sen internetissä. Joo, eli mä luulen, että mun kannattaa tää tervetulias lähetys peruuttaa, koska sen voi peruuttaa internetissä. Sitten kun toi toinen päivä 8. on mennyt, niin sen jälkeen se pitäisi toi asiakkuus peruuttaa tuolla asiakaspalvelussa eikä internetissä, niin mä luulen, että siinä menisi silleen, että se asiakaspalvelu on koko ajan varattuna, että sinne ei sitä ei pysty peruuttamaan sitä tilausta. Eli se pitäisi nyt niinku peruuttaa. Niinhän mä meinaankin sitten tehdä, että siitähän ei ole epäilystäkään. Ja joku web cancel on kyllä mielenkiintoinen osoite tuolla. Vaikuttaako tää teistä huijaukselta, koska minusta tää ainakin vaikuttaa. Joka kolmas kuukausi valmistelemme ja esittelemme uuden lähetyksen, joka sisältää kolme paria mustia sukkia ja kaksi paria urheilusukkia. Hinta on 2,490. Eli ihan mukavaa rahastusta. Joku venäläinen eukko tosiaan oli se, joka soitti. Ei mitään puhetta minun mielestä ollut tuosta Socks by Tono asiakkuudesta. Eli minut huijattiin tavallaan tähän hommaan, mutta onneksi tää nyt luultavasti toimii sillä tavalla, että peruuttaa tuolla. Katsotaan taas. Joo. Siinä on useammalla kielellä toi. Tuolta valitaan. Mitä? Näinkö oikein? Totta kai Soumeksi. Sehän on ehdotonta, että Soumeksi haluan sen. Niin mennäänpä sinne. Joo joo. ID numereo. Mitä siinä lukee? Numerosi. Selvä. Posti viiva numerosi yhdistelmä. Löydä sen kirjeestä. Joo, ei tää kyllä mikään suomalainen paikka ole, että niinku tässä lukeekin, niin Malmössähän tämä Malmosta tulee. Joo, ei muuta kuin ID-tunnusta tohon ja se on sillä selvä. Joo. Googlen kautta löysin tämmöseltä laadukkaalta sivustolta
tämmösen mukavan ketjun liittyen just tähän samaan yritykseen. Provea. Täällä on tota näitä. Ikäviä kommentteja tästä firmasta. Joo. Eli kuten vähän arvelinkin, niin jotain tuota kummallista ton yrityksen toiminnassa kyllä on. Ihan hyvä, että nyt erosi, niin pitää vaan toivoa, ettei sieltä nyt mitään turhaa paskaa tulisi postissa. Tuolla tavalla huijasivat minutkin tavallaan. Eihän minä oikein osannut siitä kieltäytyä, kun vajaa 3 euroa sukista, niin eihän se ole paha hinta. Sitten olisi tietysti jäänyt siihen koukkuun. Senttiäkään en olisi kyllä enempää maksanut kuin sen 2,90. Varmaan ulosottoon olisi sitten mennyt. Eipä se mitään. No, selvispä tämäkin juttu. Sitten. Siinä mitään. Sitten voisi ehkä tuossa katella vähän jotain leffoja. Oho. Mitä tuli tilattua. Kahdella kympillä. Ja kauppana toimi totta kai laadukas levykauppa X. Sille firmalle voin antaa suosituksen.